Morjes. Nyt päästiin tänne niin kuin San Francisco, mikä on tämä meidän bilepaikka. Ja täällä on tullut vähän vettä. Tossa missä on toi valkoinen pakettiauto, siihen jätti meidän bussi, jätti meidät siihen. Tossa on tommonen pieni vesilätäkkö ja tässä on tota... Tätä katua meidän pitää mennä nyt sinne 3 kortteliin. En tiedä sit. Tässä on jonkun paikallisen talo. Ja joksenkin on täälläkin hiukan vettä, että siellä on niinku auto tallissa. Ja hiukan verran tulvii. Että tällainen loma alku tänään, mutta tota, muuten on aika jees meininki.